No niin, tervehdys. Olisi Timon tiistai taas. Ja täällä on vähän järjestelyt menossa. Meidän hienossa studiossa on vähän Lego-järjestelyt menossa. Niin anna sen pahoittaa sinun pientä mieltäsi. Koska sotkusta se on muillakin. Sinullakin on välillä sotkuista. Mä haluaisin tänään puhua tämmöisestä pätkästä. Otetaan täältä Paavalin kolossalaiskirjeestä. Kolossalaiskirja, loistava kirje. Toisen luvun alusta, tai vaikka toisesta jakeesta jonkun matkaa. Että he sydämet yhteen liittyneenä rakkaudessa saisivat rohkeuden omistaa täysin varman ymmärtämisen koko rikkauden, pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen. Hänessä ovat kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätkettynä. Sanon tämän, ettei kukaan pettäisi teitä suostuttelevalla puheella. Vaikka ruumiillisesti olenkin poissa, olen kuitenkin hengessä teidän kanssanne ja iloitsen nähdessäni järjestyksen, joka keskuudessanne vallitsee, ja lujan uskonne Kristukseen. Niin kuin siis olette ottaneet vastaan Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Juurtukaa häneen, rakentukaa hänessä ja vahvistukaa uskossa niin kuin teille on opetettu. Olkoon kiitoksenne ylitse vuotava. Varokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella, jotka perustuvat ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin eivätkä Kristukseen. Hänessä asuu koko jumaluuden täyteys ruumiillisesti. Ja teillä on tämä täyteys hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Hänessä teidät on myös ympärileikattu, eikä sitten ympärileikkauksella, vaan lihan, ruumiin riisumisella, Kristuksen ympärileikkaamisella. Teidät on haudattu hänen kanssaan kasteessa, ja siinä teidät on myös herätetty hänen kanssaan uskon kautta. Tämän uskon vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Teidät, jotka olette kuolleita rikkomuksistanne ja lihanne ympärileikkaamattomuudessa, Jumala teki teidät eläväksi yhdessä Kristuksen kanssa. Hän antoi meille anteeksi kaikki rikkomukset. Ajattelin muistuttaa vähän, kaikki ihmiset on sekaisin tänä päivänä, ja no sekaisin ne on ollut aikaisemminkin kyllä. Mutta niin, hyvä muistuttaa siitä, että evankeliumin niin kuin kirkkaasta totuudesta. Et muista, mitä Jeesus on tehnyt, ja muista, että se on ainoastaan Jeesuksen tie, työ, joka on tie Jumalan luokse. Koska tässä just muistuttaa sitä, että älkää nyt antako ihmisten huijata niin kuin hienoilla puheillaan, jotka järkeisopilla. Tai sitten tyhjällä petoksella, joka perustuu ihmisten perinnäissääntöihin. Koska on kaikenlaisia sääntöjä ja tänä päivänä, tässä on itse asiassa myöhemmin, tässä tulee hyvää täällä 16. Älköön siis kukaan tuomitko teitä syömisen ja juomisen tai jonkin juhlan, uudenkuun tai sapaatin vuoksi. Nehän ovat vain varjo sitä, mikä oli tulossa, mutta se itse todellisuus on Kristuksessa. Älköön teidän voittopalkintoanne riistäkö kukaan, joka on mieltynyt nöyryyteen ja enkelien palvontaan, on näkyjensä vallassa ja lihallisen miehensä turhaan paisuttama. Eikä pitäydy Kristukseen, joka on pää ja josta koko ruumis nivelten ja jänteiden kautta koossa pysyen kasvaa Jumalan antamaa kasvua. Jos te olette Kristuksen kanssa kuolleet maailman alkeisvoimille, miksi te ikään kuin eläisitte maailmassa, annette määrätä itsellenne sääntöjä, kuten älä tartu, älä maista, älä kosketa? Nehän ovat ihmisten käskyjä ja oppeja. Ja ne koskevat sellaista, mikä on tarkoitettu käytössä häviämään. Niillä on tosin viisauden maine. Itse valitun Jumalan palveluksen nöyryyden ja ruumiin säälittämättömän kohtelun vuoksi, mutta mitään arvoa niillä ei ole, ja niitä noudatetaan vain lihan tyydyttämiseksi. Tässä on hyviä huomioita esimerkiksi tästä siitä, että niin, no, Itämaan uskonnoissa, jotka on tänä päivänä hyvin esillä. Kaikenlaiset joogat ja se keskitytään paljon hengitystekniikat. Ja oikeasti joogakin, siitäkin puhutaan sillä tavalla, että joo, että tämä on
se on, että se ei ole mitenkään hengellistä, mutta se, niin kuin mä oon ymmärtänyt, niin yksi chakroista hindulaisuudessa on jooga, jolla päästään sitten jonkinlaiseen valaistumiseen. Se on hengellistä toimintaa ja se on just tätä, mistä Paavali varoittaa, että ruumiin kurituksella yritetään, tiedätkö, venyttää, saada itsensä oikeaan olotilaan. Ja tähän liittyy tänä päivänä todella selkeästi erilaiset ruuat. Ja siitäkin mainitaan, että älkää nyt uudelleen menkö siihen, että älä syö, älä maista. On kaikenlaisia, yhtäkkiä sä et saa syö kuin pihviä, tai sitten toinen ei saa syö kuin omenaa, ja toinen ei saa syö kuin kaalia. Ja ihmisillä on hirveän kova huono omatunto siitä, että jos ne syö jotakin väärää. Ja kun kaikki, mikä nyt syödä voidaan, on luotu syötäväksi ja kulutettavaksi, vähän niin kuin tässä sanotaan. Hyvänä aika, jos se ja sitten korvasienen voi syödä, etkä sä siihen kuole, niin ei se ole syntiä. Korvasientä saa sitten syödä. Ja tavallaan, ja ihan hyvin voi syödä aamumuroja. Ei se ole synti. Mutta kun lähdetään ihmisten järjellä tehtyjä juttuja pyörittämään, niin ihmiset jumittuu just tällaisia asioita. Tehdään siitä se uskonto. Ja meillä uskovaisten piireissäkin on aika paljon tällaista, että tällaisista jutuista tulee se itse uskon sisältö. Ja sitten lähdetään hirveästi pohtimaan, että millä tavalla, pitääkö se olla nyt sitten mehupaasto vai millä tavalla se nyt pitää tehdä, että se on sitten oikein. Ja se on hirveän tärkeää sitten se syöminen, että mitä syödään ja mitä juodaan. Mutta kun Jeesus itsekin siitä sanoo, että se mitä syödään, se syödään ja sitten se ulostetaan, se tulee pois. Ei se ei ole niin iso juttu. Se on hieno juttu syödä terveellisesti. Mä oon kyllä ihan sitä mieltä henkilökohtaisesti, että hyvä on syödä terveellisesti. Syökää ihmiset terveellisesti. Se on jees. Mutta iso synti syö epäterveellisesti. Tiedätkö, joskus sitä vaan käy siellä roskaruokaa mössöttämässä ja pizzaa syömässä. Eikä se, ei se ole synti. Se pistetään suuhun ja se on juustoa. Se on juustoa ja sitten siinä on jotakin kasviksia ja ketsuppia ja sun muuta juttuja. Ei se ole syntiä. Se on hyvä tajuta. Olisi hirveän tärkeää se, että me pystytään keskittymään siihen, mikä on oleellista. Niin kuin Paavali aloittaa täällä, että me oltaisiin sydämet yhteenliittyneen rakkaudessa ja saisimme rohkeuden omistaa täysin varman ymmärtämisen koko rikkauden, pääsivät tuntemaan Jumalan salaisuuden Kristuksen. Et siis me ei olla vielä tuolla, mutta me voitaisiin ihan hyvin niin keskittyä siihen, mikä on olennaista, eikä siihen, mikä ei ole olennaista. Koska me niin helposti jäähän, uskovaisetkin, kun meitä on kaikenlaisia ryhmittymiä, niin sitten sitä jäähän pohtimaan, että kuka kastaa oikealla tavalla ja kenen kampaukset on oikealla tavalla ja kuka, joku saa tupakoja ja joku ei saa tupakoja. Ja sitten mietitään sitä ja juututaan sellaisiin asioihin, jotka on niinku, ne on vaan tätä maailmaa. Niin, ne ei ole niin tärkeitä. Kehottaisin sua. Keskity siihen, mikä on tärkeää. Se kuulostaa aika niin kuin semmoiselta tyhjältä sanoa niin, koska kaikki sanoo niin. Ja ihmiset sitten keskittyy esimerkiksi itteensä. Ja totta kai oma itse on tärkeää, mutta loppujen lopuksi, mikä tässä maailmassa on todella tärkeää, niin se olisi sulle semmoinen tehtävä sun elämässä alkaa oppia. Mutta vihjeenä on tää tästä alusta, kolossalaiskirjeen toinen luku ja no, ensimmäinen ja toinen jaepaikka. Ennen kaikkea tää toinen. Ja siis on mahdollista oppia tuntemaan Jeesusta ja sitä viisautta, sitä työstä, minkä Jeesus teki. Kuinka laaja loppujen lopuksi on ja kuinka paljon suurempi
on Jumalan suunnitelma meille uskoville. Se ei ole pelkästään se, että me ollaan täällä maan päällä jonkun aikaa toteuttamassa jotain sääntökirjaa. Vaan mä väittäisin, että meidän tehtävä on toki ennen kaikkea saada armo ja pelastus. Ja sen jälkeen lähteä kasvamaan. Koska Jumala on kasvujumala. Jos jotakin Jumala on, niin hän on kasvujumala. Ja hän haluaa meidän kasvavan sisäisesti. Koska se sisäinen kasvu, mitä sä saat kasvaa, se on se, minkä sä otat taivaaseenkin mukaan. Sä pystyt, sulla on mahtavat mahdollisuudet kasvaa jopa täällä maan päällä. Ja siinä on just tämä, mistä kehotetaan, että rakkaudessa sydämet yhteen liittyneinä. Täällä on hyviä vihjeitä siitä, että se kutsu ei ole myöskään se, mikä kanssa kuulostaa niin hienolta, että mennä erakoksi jonnekin yksin jonnekin erämaahan ja olla siellä hirveän pyhä. Ja siellä pystyy olemaan yksin siellä erämaassa tosi pyhä itselleen. Ja kuulostaa tosi hienolta. Mutta kun Jumala on kutsunut meidät kasvamaan keskenämme, koska siinä me hiotaan toisiamme ja siinä meille tulee sellaisia ongelmia, joissa meidän täytyy kasvaa. Ja kiitos Herralle, että me ollaan niin erilaisia kaikki, että varmasti sitä hiomista riittää. Ja sitten me tullaan kaikki epäonnistumaan myöskin. Se on kanssa semmoinen yksi juttu, mikä niin kuin täytyy tajuta tästä elämästä, on se, että sä tulet epäonnistumaan monta kertaa. Hyvä ymmärtää, että sä tulet epäonnistumaan. Jos sä yrität elää elämää sillä lailla, että sä pakenet epäonnistumista, se tarkoittaa, että sä et voi tehdä juuri mitään. Uskalla tehdä, uskalla elää, uskalla epäonnistua. Ja epäonnistumisen jälkeen noustaan ylös. Pikku lapsi, kun se opettelee kävelemään, se kaatuu paljon useammin kuin ne ensimmäiset askeleet. Toki varmasti on joku, joka oppii heti kerralla, mutta ymmärrät varmaan pointin. Meidän on kasvettava. Ja se vaatii sitä, että uskalletaan epäonnistua. Tässä mä luulen, että toi pointti erityisesti on monille, että uskalla epäonnistua. Ja uskalla nousta ylös. Uskalla antaa itsellesi anteeksi. Ja sitten uskalla antaa niille anteeksi, jotka on sun ympärillä, jotka on epäonnistunut, tehnyt virheitä sinun suhteen. Se onkin jo, se on sitä kovaa koulua se. Se on hankalaa. Mutta siinä on jotakin tästä, että me alettaisiin pystyä rakkaudessa yhteen juurtuneena ja liittyminä alkamaan kasvaa. Anteeksianto on siitä syystä ihan käsittämättömän ihmeellistä viisautta, vaikka samalla se näyttää käsittämättömän tyhmältä naiviudelta. Että kaikki vaan annetaan anteeksi. Mutta kun ei se ihan niin mene. Vaan siinä on se syvyys siitä, kuinka pystytään ymmärtämään, että minä kompastun, tuo kompastuu ja me noustaan ylös. Ja me halutaan kasvaa. Kiitos, että mä sain papattaa sulle tämän viestin. Ja toivoisin, että sä voisit keskittyä tästäkin, tämmöisiäkin videoita kun tekee, niin sitä niin kuin selittää sen asiansa. Ja siinäkin asiaa selittäessä tekee monta virhettä. Ja jos on sellainen ihminen, joka etsii toisista vaan niitä virheitä, että nyt sä sanoit tämän ja tämän kohdan väärin, ja minäpä keskityn siihen, niin silloin sä et saa sitä pointtia. Siksi sen Paavolikin sanoo, että ottakaa se mikä hyvää on. Jättäkää pois se, joka ei ole hyvää, vaan ottakaa se, mikä on hyvää. Olikohan se edes Paavali virheistä puheolla? Kyllä se varmaan Paavali oli. Mutta täällä se kuitenkin lukee, että pitäkää se, mikä hyvää on. Että ota se, mikä on hyvää. Jos et jostain ideasta tykkää, niin jätä se sivuun. Ja joo. Kiitos Jeesus, että sä tulit kasvattamaan näitä ihmisiä, jotka kuuntelee tätä. Kiitos Jeesus, että kasvattamaan meikäläistä. Ja kiitos Jeesus, että näistä videoistakin voi tulla parempia. Että ihmiset voi saada enemmän näistä jutuista. Ja sä voit tulla niin kuin todella syvällä tavalla koskettavaa. Mutta ennen kaikkea mä pyydän
hengellistä kasvua niille, jotka tätä kuuntelee. Ja tutustumista sinuun, Jeesus, ja siihen, mitä sinä todella olet. Isä Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Aamen.